Tervehdys. Eilen tapahtui järkyttävä päätös. Tampereen hiippakunnan tuomiokapituli mursi apostolisen kristinuskon avioliittokannan sallimalla samaa sukupuolta olevien avioliittojen siunaamiset ja vihkimiset Messukylän seurakunnassa. Olen Messukylän seurakunnan kirkon edessä ja tahdon ilmaista seurakunnan jäsenenä ja Tampereen hiippakunnan pappina olen jyrkästi eri mieltä päätöksestä. Päätöksen tausta on se, että syksyllä seurakunnan seurakuntaneuvosto käsitteli tätä asiaa, kirkkotilojen avaamista samaa sukupuolta olevien avioliittojen vihkimiseen ja siunaamiseen, ja oli siinä eri mieltä. Äänin 10-6 uudistajien kanta voitti, mutta koska kirkkoherra oli perinteisellä kannalla, niin kirkon sääntöjen mukaan asia siirtyi hiippakunnan tuomiokapituli ratkaistavaksi. Tuomiokapituli valvoo seurakuntia, kirkon uskonoppia omassa hiippakunnassaan ja pappien opetusta. Ja eilen 15. päivä marraskuuta oli tuomiokapituli istunto ja hiippakunnan piispa teki siihen päätösesityksen, että hiippakunta tuomiokapituli sallii nämä vihkimiset ja siunaamiset ja se meni läpi. Siihen jätettiin eriävä mielipide. Rohkea maallikkojäsen jätti eriävän mielipiteen, jossa hän totesi, että on hämmentävä ennakkopäätös. Todellakin hämmentävä. Päätös on Jumalan sanan pyhän raamatun vastainen. Se on kirkkomme opin vastainen, kirkkomme järjestyksen vastainen, virallisen kristin opin eli uskonopin tiivistelmän katekismuksen vastainen. Siitä näkyy kuudennen käskyn kohdalta, että mikä on kirkon avioliittokanta. Se on miehen ja naisen liitto. Oudot opintuulet puhaltavat nyt Tampereen hiippakunnassa. Tämä päätös vaikuttaa paitsi Messukylän seurakuntaan, niin myös antaa voimakkaan signaalin hiippakunnan muihin seurakuntiin ja aiheuttaa jakaantumista ja suurta hämmennystä ja luottamuksen murentumista piispaa kohtaan, kapitulia kohtaan, valitettavasti. Olen surullinen ja järkyttynyt. Jeesus Kristus on avioliitosta opettanut selvästi Matteuksen evankeliumin luvussa 19 ja Markuksen luvussa 10. Ja on kristillisen uskon ja juutalaiskristillisen tradition yksimielinen kanta, että avioliitto on miehen ja naisen liitto. Ja sillä on myös kiistaton ekumenne enemmistö. Tahdon lukea yhden raamatun kohdan. Olen hämmentynyt tästä hiippakunnan kapitulin päätöksestä, jonka pöytäkirjanotteen olen lukenut, ja se on myös julkisesti saatavilla. Kirjallinen virallinen dokumentti. Virkavastuulla tehty. Apostoli Paavali varoittaa meitä kristittyjä Jumalan tahdon vastaisesta toiminnasta monissakin kohdissa, mutta esimerkiksi ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen luvussa 4. Tahdon ennen sen lukemista, johon päätän tämän lyhyen videon, todeta, että kaikki ihmiset ovat Jumalalle täysin yhtä rakkaita, täysin yhtä arvokkaita. Tämä on täysin selvä asia. Kirkossa on kuitenkin oma
omat käsitykset etiikan suhteen ja uskonopin suhteen. Ensimmäisen tessalonikalaiskirjeen luvussa 4 apostoli Paavali kirjoittaa näin. Sen tähden se, joka kääntää selkänsä näille ohjeille, ei käännä selkänsä ihmiselle, vaan Jumalalle. Kiitos, kun katsoit tämän.